Menestyshän on usein sitä, että yhdistellään ne oikeat asiat ja yhdistellään asioita, mitä muut ei ehkä ole tajunneet yhdistellä. Voitko sä kertoa vähän, että miten te katsotte kysymyksiä, kuten design, käyttäjäystävällisyys, käyttöliittymät, kun te teette tämmöistä hyvin selkeää B2B-tuotetta? Meillä on yhteinen johtava ajatuksena tietysti se, että ollaan me sitten kuluttajana tai työssä, niin meillä on tiettyjä asioita, mitä me halutaan tehdä. Me tehdään varmaan mieluummin sellaisten tuotteiden kanssa, sellaisten näkymien kanssa, mitkä innostaa meitä ja tuntuu hyvältä. Eli me pyritään siitä huolimatta, että me ollaan tosiaan niin meidän asiakkaat on aina B2B-asiakkaita, niin me ajatellaan sitä kautta, että hetkinen, minkälaiset tuotteet tuntuisi hyviltä käsissä, minkälaiset se näyttö pitäisi olla, jos se olisi mahdollisimman informatiivinen. Että se olisi kiva avata se meidän sovellus, olisi kiva ottaa meidän tuote käteen, olisi kiva katsoa meidän juttuja, mitä ne on. Eli meillä on tietyllä tavalla sellainen haave, että pystyisi tekemään objects of desire. Objects of desire ei välttämättä tarvita aina sitä käden koskettavaa objektia, vaan se voi olla niin myös näkymä. Se on hauska kuulla, että suomalainen yritys voi sanoa, että me haluttaisiin, meidän tuote on kiva. Se on, voi kuulostaa aivan lapselliselta sanalta, mutta se on samalla hyvin, niin siinä on positiivinen assosiaatio. Ja tehän olette hyvin niin kuin suomalainen yrittäjävetoinen yritys. Mutta Suomessahan puhutaan niin paljon, että tämä ei ole kovin yrittäjäystävällinen maa. Koetko sä Suomea epäystävällisenä yrittäjyydellä? Mulla on historiassa kaksi vaihetta, milloin mä oon ollut yrittäjänä omassa yrityksessä, nyt mä oon niin kuin palkkajohtajana tässä nykyisessä Nordic ID:ssä, niin tämä on erinomaisen hyvä ympäristö mun mielestä yrittää. Meillä oli paljon parjattiin, oli muoti juttu, niin puhua Tekesistä ja Finprosta, kuinka, tai nyt sitten puhuttiin Finlandista, minkälaisia byrokratioita, ne on vaikka tuottaneet lisäarvoa paljon, mutta mulla on aivan niin kuin päinvastainen näkymys. Mun mielestä on, jos mietitään sitä puolta, niin täältä saa hyvin apua, täältä saa hyvin tukea asioihin, kun niin järkeä on mielekkäitä juttuja, asiantuntemusta paljon. Meillä toimii järjestelmät erinomaisesti, on turvallinen ympäristö. Täällä on paljon niin kuin hyvää Suomessa yrittämiselle, että mun mielestä on erinomainen siinä mielessä. Mä oon sun kanssa erittäin samaa mieltä, että tämä on hyvä paikka, mistä lähteä ponnistavaa, mutta samalla kyllä yrittäjyys ja menestys vaatii ihmisiltä rohkeutta. Ja etenkin nyt, kun katsotaan epävarmaan tulevaisuuteen ja katsotaan uusia teknologiaa, kuten teidänkin teknologiat, kun niiden kehitystä, niin kyllä se vaatii rohkeutta. Mutta näetkö, onko meillä tarpeeksi rohkeutta menestyä? Meillä voisi olla vähän enempi rohkeutta. Ja meillä on hirveän usein, mikä on huomannut täällä, että me halutaan tehdä, on hienoa tehdä isoja päätöksiä. Tehdään isoja päätöksiä jostain jutuista, mutta voidaanko ne päätökset mahdollisesti pilkkoa? Voitaisiko miettiä, että hetkinen, me puhutaan, että syödään elefantti paloina, mutta niin kun me tehdään isoa päätöstä, niin voiko ajatella, että hetkinen, että miten sä pilkot sen, teet nopeampia päätöksiä, teet pienistä asioista niitä päätöksiä. Yhtä iso todennäköisyys ison päätöstä tehdä väärin kuin pienikin. Niin sä teet pienemmän haitansa pienellä päätöksellä, todennäköisesti saat sen kellotaajuuden nopeuden kovemmaksi myös. Ja mitä mä myös tietyllä tavalla rohkeudessa haen sitä, rohkeus epäonnistua. Todennäköisesti epäonnistutaan joka toisella päätöksellä, kun tehdään. Näin se vaan tahtoo mennä, kun päätät A tai B, niin toinen niistä oli oikein. Niin tehtä sitten nopeasti, että epäonnistu nopeasti, opi siitä, äläkä tee uudestaan tätä virhettä, koitetaan uutta polkua. Niin mä luulen, tämän tapaisen ympäristön ja rohkeuden ylläpitäminen, se auttaisi varmaan aika paljon eteenpäin. Ja tässä nähdään periaatteessa ne klassiset menestystekijät. Sulla on ensinnäkin, että nähdään mahdollisuudet, esimerkiksi Suomessa, että yhdistellään asioita freesillä, luovalla tavalla, ja että uskalletaan päättää, uskalletaan testata ja uskalletaan jopa epäonnistua. Siinä se on. Juuri näin. Kiitos. Kiitoksia.